täälläpä sitä ollaan tuo maanantain rykäsyllä. Rykäsyllä ja tota... Saattainen on tämä ilma. On päivässä tainnut vettä, mutta eipä se este oo. Este eikä syy sille treenille. Tämä ilma on tämmönen happirikas. Ihan muuten hyvä. Tietyt on märkänä, mutta... Mitähän sillä joku tuumaa, että reenit loppuu siihen, kun rupeaa seurustelemaan, niin ei ne reenit lopu siihenkään, että mikä syy se semmonen, että jos seurustelu, niin ei reenno. Onhan tässä viimeinen vuosi nyt arvuteltu kaiken maailman syyt, että miksi se loppuu ja milloin se loppuu. Ja sehän on pitänyt loppua jo monet kerrat, niin tota, ei se vaan lopu. Ei se vaan lopu, että... Ajatellaanko nyt joku, että minä vuoden tässä tehnyt töitä sen kunnon ette ja minä sitten lopetan reenit, kun rupeen seurustamaan. Pojat tulee. No niin, täällähän on tämmönen, täällähän on oikein koira, sirkus. Mikäs se siellä on? Mikäs koira se siellä on? Siellä on kultainen nootia ja tuossa on tanskan dokki. Tässä on Brunon tyttöystävä. Bruno ei kyllä uskalla tämän pimppiä haastella, mutta tämä on sen verran isompi kaveri. 80 senttiä säkä. Oho! 88. Käypäs Bruno haastamassa vähän pimppiä. Tiellä on koiria ja tiellä on joku muija perse pitkälle. Sitten tiellä on kissa vielä tällä sängyn alla. Se pitää nyt ottaa sillä pois. Onko kissa piilossa siellä, onko? Sinnekin on kissa mennyt piilo. Siellä se on, tanskan tuppu. Siellä on tämmönen on tahvo. Tämä on kultainen noote ja tämä tahvo on tämmönen. Niin, tahvo ja Bruno on kaverita. Niin. Istu. Sinne. Muiset tanskan tokki rohas korva. Moi. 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 Moi, kuka? Minä ja jumita. Täällä sitä hurrutellaan. Bruno. Vettäpä tuntuu taas ripeeksivä. Pitäis lenkille lähteä kohta ja näin pois pää. Joo, nyt meni laakeri. Laakeri meni tuosta yhdestä renkaasta. Sieltä lentel kuulia pitkin tietä. Hirveitä rutiinata pitää tuo, mutta... Veinasin saatana kuotua, kun jumitti ihan kunnolla. Onnes ei ollut vittu alamäki. Onnes ei vittu alamäki ollut, mutta... Saatana. Renkainen päivinen pitää ostaa uudet laakerit ja niinku tuos niinku niin aika kuluneet on renkaat. 3-4000 kilometriä niillä luisella per renkaalla ja minä otan yhdet pyörät pois, josta tuo laakeri nyt meni kummastakin luistimesta ja tota kolmella pyörällä siihen asti, kun sop sitten
saa uudet renkkat, niin... No niin, teillä otettavahan tota... Keskiviikkoillan kahvetta. Keskiviikkoillan kahvetta tota otetta ja tota... Kysymys vastaus pidetä en oo. Se on työ alla, mutta... Se pitää vielä tuossa editoja, kun kerkii. Editoja kuunnolla se ja tota... Siihen pitää, kun pitää sillä tavalla tehdä, että laittaa ne kysymykset siihen ruuttuun ja blää ja näin pois päin. Ja... Ei siinä mitään, eipä sitä tähän päivään muuta ja näin pois päin. Siellä pelillä on joku tota, jonkunlaista ping-pong-peliä tuolla sohvalla. Ping-pongia pelillä on siellä tyttö sohvalla. Sohvalla ja tässä on videota nyt editoimassa. Läijä ja jospa sitä kohta saas linjalle ja näin nikkästi. Teetä sä tosiaan tämä ihmetä tulemista ja mitä siihen sitten sisältyy, niin sitähän voi jokainen miettii, että mitä siihen olemiseen sisältyy. Mutta ei mitään näihin kuviin ja näihin tule mitään tähän. Joo, sehän on torstai aamun päivä tieltä ja eilen kotiin tuota videota laita. Elikkä siinä on tiistai ja keskiviikon pätkiä, niin eihän sitä tullut hevon vittuakkaan, kun 4G joku vitu häiriö, niin se on ihan tukosa. Olisiko siinä 2000 minuuttia mennyt? Jätin minä sen sitten lattomaan tähän, mutta ei se sitä ole, se on tökännyt ja ei tuo näitä vieläkään tuo 4G toimivaa kunnolla, että ei tuo monta kertaa ole kyllä tökkinyt tuo 4G, mutta nytpä näyttää tökkiä. Kohta lähtee tuossa salilla käymään, tänne pitää salipäivä pitää. Minä sain tuossa syntymäpäivälahjassa salikortin. Kuukkaven setin saan, niin en minä sitä kyllä kesäkuulle muuten ostanut itse, mutta luisteluhommia, mutta pitää nyt käydä, kun kerta on korttia ja saanut aikaa siihen lisseen, niin näin pois päin. Luistimista minä otin ne yhdet renkkat sitten irti kummaltakin puolen, mistä laakerit meni ja kyllä niillä kolmellakin renkkalla piässä, että ei se siitä ole kiinni. Mutta eipä tässä tämä kummasempia. Vittu se on, hei!